Uusi kamera ja uudet kujet, joo. Ottaa tuota kuusen tukkia tuosta. Oi, oi, oi. Lähti kyllä kääntymään vähän väärin. Kuusen tukkia tuon älspyyhyi. Oon käynyt milloin minä kävin kesän loppukesästä taas yhden kerran on käynyt koko paikassa siellä. No. Miten se mennään? Tästä tuossa. Kun on noita 3 metriä, se näyttää niin ihmeellisen pitkiltä, kun lunta on paksusti tuossa päällä. No mikä siellä on möhkyrä, kun se ei lähde tuo kärkeolla kääntymään? Mennäänkö tämä liikaa mulla tuota reola? Kyllähän se menee. En luota tuohon auraukseen ollenkaan. Jokohan tuo 3. kerralla menis tuosta tuo... Miten minä niinkö se... alun pitäen suunnittelin. Nyt se alkais olla sen näköisesti. Varmaankin onnistuu. Siinähän niitä on pirulaisia. No niin. Nyt on viestit kirjoiteltu. Viestit kirjoiteltu. Näinhän mulla nyt on se. Mihin minä pan tämä? Mikki jutskon kiinni. Eihän se jopa se näy tuossa. Eihän se oo, kun se on vaan se... Se sylinteri, mikä tuota, saattaa tuon, kun teliä nostetaan, että se saattaa tuon korkeuden oikeaksi. Siitä päältä se tanko meni poikki, niin sen hitsasi. Sen hitsasi, joo. Onko se kyllä jännä, että tuommoinen niin kuin vapkon venttiili, niin siihen ei ole niinku olemassa semmoista yhtä oikeata sitä päätä siihen. Venttiilin ylä, eli mihin pannaan tasosäätöventtiilin tango kiinni. Niin, se on jännä, että sitä ei ole olemassa. No, tuo minne tämäkin näyttää. Satana niin visu tämä. Visu tämä magneettiteline, että tästä ei mennä irti saattu. Niin siihen ei ole siihen päähän tuota olemassaankaan semmoista. Minä kävin tuosta SLP:tä eilen kysymässä. Tää hakemassa venttiili, niin kysyin, niin sanoin, että ei sitä auto siihen ole itse tehty. Itse tehty aina semmonen muutos nippa siihen päähän, että siihen saa tangoittaa.
Siinä venttilin päässä on kuulemma, niin se on 8 millin reikä on siinä, tai se jenga on. Ja sitten mikä on tasausäätöventtiilistä tanko tulee, niin se on sitten 6 millin. Tuntuu jotenkin niin vaan hullulta, että melko lailla samoja merkkejä, suuri osa varmaan on niin vapkolaisia ennuista, että on niitä knorreja ja mitä muuta niitä on, mutta ainakin meidän vehkeessä niin on vapkon venttiilit, kaikki mahtaa olla. Siihen ei ole semmoista niin sanotusti standardia löytynyt siihen hommaan. Kaikkea muusta kyllä on. Joo, sitä edellisestä videosta tuli vähän pitkä, kun minä tein niitä tarkoituksella siitä pitkään. Minä ajattelin, että se oli miljoonan katselu kerran, vähän niinkö semmonen juhlavideo. Näitä tehdään vähän pittuutta siitä. Ja mahdollisimman raakana läpi. En monta, muutaman hiljaisemman kohan leikkasin siitä pois. Kaikkeahan ei voi, sehän nyt on se leva asia, että kaikkeahan ei voi näyttää tuossa, että jos on semmoista oikeasti kriittisiä asioita. Semmoista joutuu vähän jäämättäkin niin poistamaan. Eikö missä se on tuossa? Tippuko mulla puhelin jotain? Kartanolla. Joo, niin tosiaan eilen kirjoitin siihen videoon sitä tekstiä siitä dieselimittareista, että suomalaiset ostaa dieseliä, niin kyllä se pitää paikkaansa. Instagramissa tuli muutamia viestejä, että onko tosi, että hakevat nyt Suomesta polttoainetta, niin kyllä, ne on ihan kaaliksia myöten on ollut mittarit vissiin tyhjänä. Ja sitten ostaneet ihan kanistereihin polttoainetta. Paljonko en ole kahtanut nyt, mitä se tekee euroissa tuo dieselihinta. Pelasko tässä niin paljon netti, että minä katon. Eikö menikö se väärin? Ratex valuutta muun. Ruotsin kruunu euro. Mitähän se olisi nyt? Se on 17 ja... No pannaan joku 60. Se on euro 57 on tuo... En kahtonut milloin se on tuo kurssimuutos tuossa Ratexilla ollut, mutta sillä minä olen kahtonut. Niin euro 57 on mikä litra. Karkeasti. Saattaa se olla halvempi. En tiedä miten se... Minkälainen kurssi se on, onko tuota minä olen käyttänyt suunnilleen näkkiä. Joo, niin se on kun on rekka D-pisteetkin, niin kuin Kasparissa ja se Sirkeli, kun minä taas nyt sanoinkin, että se on. Mikä siinä videolla ei sanottu, kun se on rikki. Ei se rikki ollut tosiaan, kun se oli tyhjäksi ostettu. Ja sama homma oli eilettään niin yksi meidän kylän automies sanoi, niin se oli mennyt sellille tankille tuossa Övertorniolla, niin ei punaisena oli ruutu ollut.
oli pitänyt Suomen puolelle ajaa tankille nesteen. Elikkä ainakin selvästi D-pisteeltä ostaa kun mittaa polttoaineita, ketkä tuosta rajan pinnasta nyt näitä videoita kahtoo. Hakeekaan vaikka noita huoltoasemilta, mutta D-pisteeltä elikkä niitä kantaa kun... Joku järki kuiten. Sehän öljy-yhtiö, jos siitä kun isompi ongelma alkaa tulla, niin se pitää öljy-yhtiöllä laittaa, että siitä ei saa näillä D-kortteilla vaan polttoainetta. Visa-kortteilla ei saa. Niin, ja se on pakko muuttaa, jos siitä alkaa ongelma tulla. Enkä tämän voi kieltää ostamasta, mutta suositellaan järjen käyttö. Järjen käyttö on sallittua, joskus jopa suositeltava. Miettii. On lupsakka keli. Kotona oli mulla 8 astetta pakkasta. Niin 8,5 astetta. No eikä täällä ollut tällä metässä oli kuin 0,5 astetta lämmintä. On paljaa kottoa alaspäin tullut 25 kilometriä. Täyvet kahvat, kun se tuossa. Jos nosturi jättää tuonne välille. Ei nämä kyllä hirveästi paina. Aina, että ne aamusta varmaan kestää kahtoo, missä ne poliisit ovat. Kuita se koko ne päällä, kun ei sillä tarvitse vaakaa, kun ei saa vaakaa ole sillä sahalla. Kuin sitä petoutuu, kehtaako sitä jättää nostoa. Tää riippuu täysin esitetystä kysymyksestä, niin oli tossa. Nytkö täällä jotain räntää alako rätkimään? Niin, mulla oli tosiaan kepakot täällä melkein eessä, kun minä eilen tästä.
venttiin varttalaitun tuolla, niin vähän niinku haeta. Kyllä se vaan alkoi jättää räntää rätkimään. Sehän taas ensi viikolle näkyy luppaavan 30 astetta. Pitääkö tässä saatana jonnekin Espanjan lähteä 9 viikoksi ainakin? Evakko. Kympin pakkaset, joo. Ei tarvi kyllä tulla. Maksimi 5 astetta ihan maksi. Mitenpä siellä on puita, kun tässä sahtuu? Etuutyviiden tuonne laittaa. Toiseen laittaa kanssa. Noin. Räntä paskaa, joo. No, nyt siinä oli painava oloinen kouralli. Pientä tukkia tässä seassa kanssa. Tämä on melkein ohueksi siis vejetetty. Tuo latvan läpimitta. Ihan tuommoista pikku tukkia tuolla seassa. Jotta ovellistoja niihin talloihin tekee. Sahailleen niistä. Jalakalistoja. Tuo se ei tule kyllä onnistumaan tuolla.
minkä näköinen taivas. Se oli niin kirkkaan näköinen taivas, kun minä tulin. Äkkiä se tietenkin jonkun pilvihunnun siihen vetää sen. Alkaa turruttamaan tuota imeekettä. Oho, on nämä tuota tooskätisesti niitä tullut vähän. Tunastanpa siitä vähän sen tuota. Sileämmäksi noita päähän. Saa nähdä kuinka pitkä se täällä on kuutiomaksu kuutiomaksuna, että siinä ei aleta kusettamaan niin kuin Suomessa, että ne vaihdetaan tonneksi taulukkolaskennalla. Siinä kyllä niin sanotusti apinaa koijata semmoisella hommalla, siinä ei kyllä kukkaa pärjää. Muu kuin se, joka laskee niitä kuutia tonneeksi. Tuskin kukkaan muu. Vieläkö siihen menee jotta kolon täytteitä? Olisiko tuossa niin hieno? Menis tuuhan rako. Oliko siellä joku jo tuossa reijässä? Sitten oikein joku näpsäkkä tuonne tolopan nokkaan. Ei jää tolopan nokkaan näköiselle, se ärsyttää se. Noin ja. Siinäpä se alkas olla. Ei ihan kehtaa ängetä täältä, siinä on vähän tuota. Oliko siinä silta ja mahtoi siinä olla jotain. No heitä kun laittaa talovan tässä. Tähän ei tarvi märehtiä ja murehtiä sen enempää sitten. Sattukohan se. Joo, sehän selvisi tuon pankosiirto-ongelmakin. Pitää tuota hallin käy. Pitää vaihtaa nuo karojen paikka tuolla. Karojen paikka tuolla lohkolla, kun se on. Ei tarvi alkaa sen kummemmin. Jos letkut pelkästään vaihtaa, niin sitten pitäisi vaihtaa tuo. Se saatana magneettiventtiilipakettikin sieltä, niin mahtaa kaikkea helppo olla, kun päästä päätystä käyttää vaan se kupin auki ja
niin vivun pois ja vaihtaa karojen paikka. Mahtaa kaikkein kivuttomia olla sillä lailla, että se oli, oliko se, että se on nyt pankosiirrolla, niin se on joku 40, onko se litraa vai litraneuvon pari, niin kuin se on karaa. Ja sitten on tuolla nosturin käännellä on 140. Ne on mennyt vierimpään. Sillä se vähän verkkaisesti toimii, panko. Laitoin itse asiassa ensimmäistä kertaa niin kanavan hupparini töihin päälle. Mutta pitää ottaa nyt semmoisen, että se on niin koko ajan koko päivän niin on päällä joskus tämä, kun se on vaan aina kotona ollut muutaman tunnin päälle. Olen saanut oikein käyttökokemuksia tähän kunnolla. Mutta otetaan töihin, ei me tule. Tillaa uuden, jos menee paskaseksi. Jos tää tuossa pyhää paita saa. Mä ajattelin, että tämä oli syvää täällä tämä ojakeikat nämä. Eikä ne ole vukka, nämä tukit. Kummin päin mulla pitää laittaa. Tivuppa koivuun vimpa sinä siitä puhuis. No. Pannaan sinut sinne omien joukkoon. Ja kyllä nostaa samalla nuo kettingit tuohon auttoon, kun kerran tänne käänti tuot. Huomi. Ei tarvi enää. Kato, otti ovi just sen verran lonksasa ja rynksyttää. No. Elääpä helvetti, kun meinasin karata tuota. Ottaako se kiinni tuohon ees? Rynksyttelee ja lonksuttelee. Illalla uutta metsätranssia selasin, tai se on joulunumero. Nyt oli niin mahdoton pyhiä tuossa, niin on vähän viivästynyt metsätranssin tuloa mulla tuolla. Tänne vaan, minä näytin sen uutta tietoahan se, onko ei mistään muualta niitä kerran pääse pysty lukemaan. Tai pystyn tietysti netistä, mutta ei mulla ole sinne niitä lukujutskia. Joten en mennyt makuun noista kaikista alan lehtiä. Aikanaan meni konepörssistä silloin, niin makuun. Siinä oli kuitenkin joskus silloin 90-luvun
puolta väliä niitä, niin siinä vielä oli sitä lukemista ja semmoista mielenkiintoista. Eihän se sekään ole nykyään, onko siinä mitään muuta kuin mainoksissa. En edes muista, milloin on viimeksi konepörssiä selannut, mutta siitä on joku vuosi aikaa, mutta eihän siinä ole mitään muuta kuin mainoksia vaan. Ja Metsätranssissa melkein joka numerossa samat naamat sitten on. Jaha, tulee puhe. No niin. Eikö oli jäänyt nippua vaille noita pikkutukkia? Niin. Kestääkö hänellä tulla tänne alas? No, tuossa on iso T-haara tuossa, niin sovitaan kohtaamaan. Tai sillä pitää T-haara, niin pitää peruuttaa tänne pinnalle, niin että sovit sinä tuohon tulla ottamaan. Varttinippu on jäljellä. Johonkin malliin. Joo, ne lähtee tuolta no. Aluspuusto pois. Ei se ajanut. No joo, minäpä tota sijoskelin. Pitää alkaa tuossa vielä soittamaan tuosta. No joo, nytpä ne on tuota käyty. Kuusen tukit viemässä äälspöyhiin. Siellähän oli tuota melko nuoska keli. 6 astetta oli lämmin. Oikein oli semmoinen keväinen fiilinki, että molemmissa tisseissä oli vähän kevät fiilistä. Äkkiäpä se muuttui fiilis, kun kahtoi kuormalla tuohon kuormatositteeseen, kun näki päivämäärä, että tammikuun, mikä päivä se on, 10. se on. Onko se muuten 10. päivä? Joo. Kuka on mennyt minne? Joo. Piotr on lähtenyt puoliperävaunu Volvolla liikenteessä. Tää kokkelee näin päivävalossa samaan vauhtiin tätä kameraa, jos tekisi tälle päivälle tämmösen pikkupätkän tuota.
pikku pätkän uudesta kamerasta, että pitääkö tämä panna tuota palluun postissa takaa sitten käkitellä mitään. Tässä on missä minä olen töörissä kohta. On kiirunnan rampilla on tuossa saavunut ihan muutaman minuutin päästä ja siitä suikasen Jällivaaraa kohti vähän matkaa ja Niljaspaarin nurkalta suorat pyynkään niin ja sieltä kairan läpi ajaa sinne eiliseen, missä edelliseen videoihin kuvaa sitä havun lastaamista, niin sinne oikaisen sieltä. Ja se otan sen kuorma siitä, mitä itse laskeskelit, että niin kuorma siinä on. Otan ne siitä pois, kun se on ampuma-aluetta, niin yrittäis saada mahdollisimman vähin, kun tämä viikko oli, että siellä ei ollut ammuntoja, niin... Näyttääkö tämä liian ylös, tämä minne tämä näyttää tämä kamera? Tuntuu vain siltä. Niin tosiaan ei ammuntoja ole tällä viikolla siinä harjoitusalueella, niin... Ajella niin paljon pois kuin vaan kerkiä siitä. Ei se nyt hirveästi olekaan, mutta siinä enää. No mitä siinä nyt on? Tuleeko kahta kuormaa niitä kuusi tukkia ja pari kuormaa koivuja ja paviko lomekin kuormaa? Vähän männyn tukkia, petäjä tukkia siinä. Tehdään piti mulla tuolla muutamalla linja-auton pysäkillä, niin kaivaa syvemmälle nosturi, ei sitä ollut perkele mihin jättää. Kaikki paikat oli täytteen. Täytteen taas niin hankalasti olivat parkkeerannut, että ei mitään mahdollisuutta ollut jättää nosturi. Piti ruveta kaivamaan kuoppa sinne tuohon. Mutta kestää se yöllä olla aamuyöllä ennen toimistoaikaa, niin sitä ei kestää aihe, kun ei pääse. Nämä litiladin jätkät Audilla on menossa varmaan polttoainetta varastamaan. Jokohan tuota ollaan sen verran puhtalla vesille, että tahtiin jo pilluvalot palaa. Ne perkeleen poliisit oli jo aamulla. Aamusta tuolla luulleen alapuolella. Että se sivariautollakin on lähtenyt liikenteeseen. Nehän saattaa pyöriä missä vaan. Se oli Silveri oli tuolla se hoppea pakettiauto, niin oli tuolla Eersnäsissä vakiopaikalla. Hyvä pitää sammuksissa nuo pimperän valot täällä, kun alkaa tuossa luuleohuudella olemaan, niin siinä sammutellaan. Kuinka tämä oli liukassa? Jossain Rooneo ja luuleon välillä siinä, kun sammuttelee pois. Kävin etelän keikan pyöräyttämässä ilman tuheralamppuja. Sitten tästä takaisin tullessa on viisaampi, että missä ne mahdollisesti on, että kestääkö olla lamput päällä. Se on se saatanan Glenn, mikä on se... Se on ihan mielisairas se poliisi, niin se on ihan... Sillä on välittömästi kyrpä pystyssä, kun se näkee noita koristen valoja. Se välittömästi on
tuota kimpussa. Tästä ajettiin. Hetkinen, ei kun menikö se ohi? Ei kun joo, tuosta. Tuosta ajettiin tuota toissa syksykysellä. Joo, se oli muuten joulualusviikko taisi olla vielä, kun ajettiin sitä. Joo, niin oli. Ei ne kaukana tuossa ne puut ollut. Minä muista yhden kerran meni siihen. Kauhean lumisen. Minä ottanut menneen katse sinne tasainen tietosta. Joku 20 senttiä oli ihan tuoretta lunta. Ja se oli vasta käynyt, olikin se edellisenä päivänä käynyt se aaramies tuossa. Aaraamassa, se oli hyvästi aaranut. Minä kävin sen aaraksi eläkellä hakemassa kuormaa. Minä kauhean myrsky oli, ja minä ottanut käyn minä hakkeen. Ei siinä kuin maksimissaan 20 senttiä sitä pölyyn lunta. Että kylläkään se saatana kania sinne menne. Tuohon tuli tuohon risteykseen, niin. Piti odotella, että tie tyhjenee tuossa. Mulla piti eturattailla, niin alkaa polkemaan. Aura oli mennyt siitä ohi, niin siihen oli tullut sitten sen puuterilumen päälle semmonen 25-30 sentin paksunen kerrosin tuommoista, se oli vielä nollakeli, niin semmoista sohjopaskaa siihen päälle. Minä eka tulin, menin, eikö se tökkäsi heti siihen, eturattat meni yli sitä aurakarreista ja vetoseikko tuli siihen, niin ei se kun se vaan alkoi jäkältämään ja tökkäsi siihen. Se oli vielä sen neliakselinen ritemikaanien. Onneksi nopea vaihelaatikko oli, että kun se tökkäsi pyöräti heti pakille ja sehän siitä sammolla löylyllä tuli takaisin tielle vielä. Mulla piti sitten odotella tuossa, kun näki sen verran pimmässä hyvästi, tulleeko autoja. Niin majakat päälle ja rupesin sillä vinottaa ajamaan siihen risteykseen puhkomaan sitä eturattalla sitä auravallia. Minä siihen muutaman siivun poliin eturattalla jälkeä, niin eihän se ollut ajan yli siitä. Sitten siellä metässä niin ei mitään ongelmaa ollut. Puskuria asti ja sitä oli lunta sillä. Mutta kyllä se siellä kulki sitten, kun tasainen oli. Oikeassa oli se, että kyllä siellä pääsee kulkemaan, mutta se oli vain yllätysmomenttina. Tuli se aurakare siihen risteykseen. Ja kyllä vähän paha, kun siihen ei pystynyt sillä tavalla niin loivasti kääntymään siihen. Mehtä, että se piti niin ihan kulman kautta kiertää siihen, että kärry ei tipu. Vähän ojia, rummulta alaa. Ei pystynyt oikein sillä niin vauhilla ajamaan kunnolla siihen, että olisi saanut näin niin mennä siihen. Piti koukata. Voi säkikseltään luulla, että on kylmempi ilma, vaan ei ole -2 on. On kyllä makijat keli. No, ensi viikolla sitä taas 30 napottaa vittunuksissa. Pyöritellään öljyjä lämpimäksi. Eikö se Pouvan Pekka ollut sanonut, että talvea kirjata pakkasta on niin pitkälle, kun on pystytty ennustamaan kelejä. Ei hyvältä näytä. Ei hyvältä näytä, joo. Joku ohi lähdössä, mutta ei tämä ollutkaan. Figma Sigma, mikä tämä Lidin lati on. Totta se
kuskin puolen ajovalo näkyy tuosta edellä menevän auton nurkan takkaan, kun nehän ruukaa aijata, se näkyy tuosta kärryn kulmalta heti kuskin ajovalo. Semmonen. No joo, kyllä mä tässä oli taas tätä höpinnä, niin ei tuu tuota yks toukkosta ajelupätkää liikkaa. Mä palasettelen tuonne siimekseen ja kuuntelen tuossa povedaa vähän ajankuluksi. Tuo enempää ei tohi, ettei tuu tuota banskua. No joo. Kopastanpa siitä. Saajanko me mitta aikaiseksi? Kuljailu. Ui! Uikaa! Meneekö se nyt väärälle puolelle kaas? Lähtee matkaan tuolla kaas. Semmonen mukava lupsakka. Pari astetta lämmintä. Metsän tiellä on. Hiiviskelin tänne päin. Katsotaan miten tuota tosiaan päivän näössä pelittelee tuo kamerointi. Kyllä siinä tuota, puhelimella kahtoon tuota, testipätkiä vähän tästä, niin joten nyt tuntuu, että siinä on vaan tuota, mikä siellä on sun, niin tuota, jotenkin semmonen kirkkaamman oloinen kuva on. Kai siinä on muutakin edistystä kuin, tai muutakin kuin, että nimi on, tai numero on eri, muutenhan tämä on sama nimi. Vaan en saanut sen apin kautta hätää kun eilen kokkeli, niin en saanut niinku synkronoitua tai saanut sille sovellukselle sen, että saapi tuota yhtä aikaa nämä kamerat niinku päälle tuosta. Sovelluksesta, niin ei tarvitse tuota se helpottaa editointi hommissa sitten. Ei tarvi ehtiä niitä aloituskohtia. On kyllä keväinen ilma, voi helvetti. No ei se kyllä haittaa, vaikka olisikin kevää. En pistä hankkia. Onhan talvessa vähän aikaa mukavaa silloin, kun se tulee talvilla. Siihenpä se jääpi se ihannus sitten pari ensimmäiseen viikkoon. On niin valossa. Syksyn pimeyksien jälkeen.
asetupakas. Helvetti, ne pystyy ajamaan. Tekemään yleensä pino, että on tyvet sammaa suuntaan. Kuinka se vaikeeta ole? Onko se sitten niin ammattikuski, että saavi tasaisen pinon tehtyä, että tasainen pino tulee vaikka tyvet on sammaan suuntaan, että se ei nouse toisesta päästä. Sinne jää kontortan pätkä tuolla. Vähän näkyy hyvin. Ihan järkeen tyvet on sammaan suun. Tästä tulee ihan vaan semmonen testikoepätkä video. Miltä tämä näyttää, tämä uusi sinimien läpi, linssien läpi tätä. Onko tämä yhtäs sen kummempi kamera kuin tuo toinen kai? Niin ja kyllä äänistä kommentti, joku kirjoittanut kommentti, että ei ole niin kuin mainoksissa ja niissä ei ole mitään eroa. Ei se siinä äänen tasossa ollut se häsmäkkä, vaan se, että kun minä niin kuin mumisen tässä videossa. Minä olin taas niitä viikonlopun kirjoitukset, että siellä on jotain halpaa viinaa juotu. Alkanut vähän käymään hermoa, niin tänne piti vaan avautua. Jokaisella on omanlaisena puheääntä. Ei sinne voi mitään. Mä katson raskaa oloa, siinä tulee kontaruttaa niin paljon tässä. Oho. Elää ei ole mikään pakko upota meillä. Olisi niin hyviä puita siinä. Mä kattava en helvetti. Aina kun tuommoinen kaahan linja on lähettävillä, niin tuntuu vaikka se varmaan yltää kohdalla puomin kynkkäsin. Niin, sehän mulla perkele on se kamera kuvaa tuon toinen tuon auton nippuun. Raapaat kiinni, niin siellä on joku satana oksahanka on leukojen välissä.
Täällä on raskaampaa puuta, niin on katsotaan, kun se täällä notkossa on alempana, niin varmaan on tuosta kosteikolta ajentu tämä. Varmasti on painavempaa kuin tuolla vaarapää. Väri nauhaa vaan kun tuon maali ja mitä tuo laitettu vissiin tuu tämmöistä. Missä menee tuo raja tuolla linjalla? Eivät liikaa levyet sahas. Oli tuollainen neon vaaleanpunainen mikä tuo Osmosvarjon maali ja semmoista. Tää jääpikin vielä pärkänne tosta nippua tätä puhuta. Alkaa vielä vähän se levitelty tästä. Nytpä sitä ei oo tosiaan taas tietoa, että mitä se tuo kärry sitten painaa, vaikka kävi kahtomassakin. Kun sehän ei ihan se tanko tietenkään sattunut mulla eilen, kun hitsasin, niin justiinsa millilleen samaan kohtaan. Samaan kohtaan, niin sehän saattaa olla, että se näyttää eri tonneja taas tuon kärryllä. Perkele, tämä oli nää saatanan pitkä tämä pino. Näytti, että se ei... Saatellaan vähän ääressä. Mä oon tuosta tuon tyveikäs tuonne. Tuolle laite. Tää ei kyllä kestä hirveetä laite. Tää on ihan kylmän viileästi vaan niinku. Musta tuntuu. Tyylillä. Menneekö se kuin pahasti tie. Persen vaaka. Miten se kummelissa sanoo, kun että mulla on perse semmonen koti. Mistä se sinun perse sitä, no, kun mulla on niin erikoinen perse. Ajettiin sitä ennen niin 3 metristä puuta, niin tosiaan niin ei ollut, silloin kun minä ei ala ajamaan puita, niin mitään vaakaa ollut olevan. Kukaan mahtanut edes tietää saatana silloin vielä nostureihin vaakoja tarjolla. Niin. Samaan mehtätien varrelta, kun ajoi kuormia kemmiin, niin voi sanoa, että ne oli ihan muutama satasen sisään oli kaikki kuormat, eikä ollut vaakka. Yhden kuorman kun teki, ja kun se aina samalla tyylillä tehtiin, niin piplattiin ja nostettiin yksitellen laitaput. Niin. Se oli aina se 63 tonnia. 62-63 tonnia, siinä välissä se meillä oli. Ei mielellään sen yli. Siitä vielä vähän jäi itselleen rahullia, jos sattuta virkavalta halusi keskeyttää välillä matkan tekkoa.
Meillä on Metsurilla pekkas päivä, kun ei näkynyt tuossa sitä autoa, kun minä läpi ajoin. Kairan läpi suikasin tänne tulemaan. Tuo se ihmetyttää noissa tolopissa nuo, että kun ne on maassa kiinni, niin toloppa on paljonko tuo 40-50 senttiä tuo ristikon leveys on, niin allalta on sitten tuommoiselta pätkältä kiinni. Onko se vaikka se, taipiko se niin paljon paremmin sitten vakkaaksi tuon tolopan noilla haruksilla? En tiedä, mutta jotenkin vähän kummaksuttaa tuo homma. Niin ottaa mastojakin mitä on niin. Ää, se on kuin kämmenen koko häntä alueelta, mutta maassa kiinni. Tässä on kyllä painavia nämä puhut. Tuntuuko se? Perkele hoksunut eilenkin. Muuten ottaa sitä lampua tuohon. Kato, toivottavasti siinä oli hallilla Nordic Lightseja meillä. Menikään ne kaikki tuohon Volvoon. Siitä kyllä lähdettiin tilata tuota joku kappale silloin, kun alkavat tuota Volvoa varustelemaan tuossa hallissa. Raata nää rynksyttäjä ja remmua ja tämä teli. Ostetaan. Ei se ole hyväksi jalakojen varassa, vaan se vähäkään tuota pönkkää, kun se saatana niin ihan se joka välissä tuttu. Miten miksi se aina pitää kahtoa tuonne? Niin tuntuisi, että siellä joku olisi oottamassa tuolla keolla esti. Siinä jää vaikka kuivaa. No niin se tuonne jatkaa tuota tietä vaan eteenpäin. Niin. Siellä on lisää näitä linjapuita. Monoja sahi kohta. Mitä ne nuo pikkutukit, onko tehty tuota pitkää pikkutukkia? Onko nuo perkele piitte? Tästä on muuten vielä mahtais saada muuten yhden kuorman, kun kerräs mäntytukit tuota. Mulla ei perkele maha ajoakari. Se saattaa se tietenkin juuri riittää. Tää olisi riittänyt, vaan nyt vasta tuli mieleen. Siinä on vaaran päällä näitä mäntytukkeja. Tässä on kans mäntytukkeja. Paljonko niitä on tuossa? Tuo varmaan pari nippua tulee, jos tästä panee havuja täytöksi. Niin. Havuja täytöksi, niin matkalla puottaa havut tuohon massatehtaalle ja jatkaa sitten tuon reskareja, jos sinne oli menossa. Petäjä tuki. Sivuuppa se sinäkin pätkä sitä pohjaa. Katoahan minkälainen viuhkakoorallinen lähti. Tässä
kuulemma tullut. Vähän niinku räpsäyttämällä kyytti, että ne leviää ja tottolaa jo niin ja sieltä yksi lähti jo ulkopuolelle. No, ei ne ole yksikään kourallinen niin kuin me kerrallaan kiinni. Aina on joku kontortan vimpa tuolla välissä. Otellaan lumi ja posta tuntuu. Siellä rotku taas yks. Näitä mahtaa olla viisautta, minä paan vaan perset tuntumalla tähän mitä laitan. Jos minä käyn kahtomassa, että osko sen siellä päänkään tulla vaakalla, niin sehän on tietenkin joku 57 tonnia painaa sitten tuo kärry, vaikka se ei tuota näytä 44 tonnia vaikka. Voi tuota rehellisesti syyttää itseänsä sitten, jos se mennään älyttömän isolla ylikuormaa. No ei vaan, se on vissiin semmoinen, että onko se vanha vaaka vielä käytössä siitä, että jos se menee oikeastaan ihan vähän yli siitä, jos ei kellekään sanoo. Olisiko tuossa perkele? Eikö me tämän jälkeen lopeteta tähän kärryyn lastaan? Tehdään kaksi samaan korkusta nippua, kun se tuntuu, että on joku 17 tonninen nippu on tuo takanippu tuossa. Meidän painellaan vähän visuksi tuosta. Onneko tuon keskelle vielä yksi, että se ei jää tyhjän päälle tuohon lenksuttamaan. Tähän taas tulee joku Komatsun huoltoauto vastaan, niin kuin eilettään tuli, kun lasketin tuota. Puotinko Lontoon sumussa menemään tuossa. Niin. Komatsun huoltoauto tuli vastaan tuolla keskellä, ei mitään. Oho. Tuo autohan pitää kyllä varmasti laittaa lisää. Onneko tuolta tuo oikein vänkkänä, että se joka satana tulovan välistä näkyy tulovan ulkopuolella. Ja minä tuonne tuota lailla, kun ei pysy siellä kuitenkaan.
Ajattelin panna takaa tyviisenä tuohon. Takaa se luottas tuohon. Luottas tuohon takapuoli vaakka. Sieltä niin vähän epäilytti aamulla se tukkikuorma, kun vertasin niin auton akselipaino ja samankorkuisilla nippuilla. Joka nipussa oli saman verran, 21 wattia mittasin. Sitten auton akselipainoihin vertasin, niin se joten ei niin ollut oikein sinne päinkään. Miten se tulee ääntä tulee? Ihan kuin reaktio tankoa. Ei samanlainen killaus tullut, niin kuin se reaktio tanko mennyt poikki. Pompakaa nyt tuossa taivasta kohti. Joo, kyllä tämmöisessä ajossa niin tarvitaan tämmöisessä niin normitehas ajossa ja tälleen, missä ei tarvitse porukkaa itsellä paljon. Ei kyllä tarvitse oikeasti yhtä isompaa kuin tuo 4.3 koon. Minä olen kyllä tuohon niin tykästynyt suunnattomasti. Tykästi nyt. Kyllä niin voi tykästyä, mutta ei rakastu. Katsotaan mitä se paineli. Painaako se mitään? No. Koitan nyt asettua johdin. Täällä on. No. Yksi vimpa. Miten sattuu tällä? Siinä on nippu vähän reilu. Nippu ja vartti. Nippu ja vartti on se. Komme onkin. Leaves Warlingi on täällä. Kyltit on tuossa. Se ehkä avistuksen verran on vähän niinku ylempänä tämä kärrykö, mitä hän aikaisemmin oli. Sen takia minä epäilen, että ne ei näytä oikein akselivaakan. Eihän se ole ennenkään näyttänyt oikein, mutta se tiesi mitä se paino, vaikka se näytti vähän. Kahtokaapa komia tuo huppari pojalle sattunut päin. Eikö ookki? Tää asia olisi pitänyt olla tuossa kestänyt varmaan tuolla opat lyhyttää. No.
Minäpä käyn kuseilla ja mopo pensalla. On se vaan ruoste tuonne ottanut tolopan nokkaan melkalla. Kyllähän ne ruostaa mitä ei, ei se välttämättä ruostetta ole. Onko se vähän niinkö hapettunut? Hapokasta meininki. Laitetaan me tuosta tosta noin. Tässä alkaa niitä kumivarsilampuja tähän kylkeen suunnittelemaan. Vähän mittoa, että mihin niitä laittelee. Siinä on 4-5 kipaletta kipuna kiivaana suruna sielussa laittais tuohon kylkeen. Tuo väliin ottaa vaan... Oho! Sammutta pois. Tuossa on tuo yksi, vaan minä tästä tämän vaihtais keltaiseksi. Vai jättäisikö tuon tuommoiseksi ja tähän täppälamppu, tämä on irti lähtevä, tähän panna takaa vetävälle kettingit, jos niitä käyttää, haluaa käyttää. Ja sit tuohon täppälamppu, tähän täppälamppu. Se tulee niin pöliä kyllä sitten se. Tässä on samman tasso. Tähän kun laitat sitten, niin se on vähän sen näköinen sitten, että niinku olis niinku ite tehnyt. No. Voi näkkeepä. Näkkeepähän joo. Oi. Totta, näyttääkö se vittu mitte. Kyllä se vaan 4-1 voipi olla tuo kärsi. Hyvin herkästi. No. Minne tältä häviää kaikki tiehot? Peilit on. Se on kyllä tässä Mersussa on niinku epäonnistumaan täydellisesti tämä. Se tuli ihan kaikki tulle. Kusipaukaa käytän, se lentää suoraan tuohon. Peilin noterste. Pellaako tämä nyt ollenkaan? Voi ei saa. No. Tuosta pannaan parmassa ja... Oo, tuossa on parmassa ja... No helvettiäkö se alkaa tuo? No me volumet pois. Inventeerivää klaakeri pannaan 20 mattias. Sehän ei hirmu kaakana oo. Todellisuudesta. Järri on pysynyt samaan. Purkun paikka ei oo oikein. Nyt on oikein. Ei vielä ilmoiteta saapumista. Ja pumppu on päin. Pumppu ja liian iso tuo. Startti vaan. No joo, minäpä lähden työnnettämään tuon. No joo, nyt me sitä ollaan täällä. Maalikyliä kohti menossa. Vittu, onko ei näe, ei saatana, ei mitään. Tuo saatana auringon huu. Hoora paistelee. Ui.
mun hätähousu kurkkii jo kärryn kulumalla tuolla, siellä vähän kurkki. Minä en nyt aja kuin 60, kun tämä on niin saatanaan huono tämä tie. Huono tie. Siinäpähän on suora, jos haluaa ohi lähteä. Merkkiä en näy. Se on tänä päivänä nykyaikana niin ihan tyhjän päivästä hommaa tuon merkin näyttäminen. Siitä ei mitään kiitoksia tuu takaisin, niin siellä pahaa ei ole perässä. 15 vuotta sitten ja siitä sitä myöhemmin ja tai aikaisemmin, miten pääsin sanottamaan. Se vielä toimi. Ihmiset kiittivätkö näytin niille ohitusmerkkiä. Tänä päivänä ei varmasti. Se on 12 autoa 10, niin ei näytä kiitokseksi mitään takaisin. Semmoinen suhe siinä on valitettavasti. Siinä ei joku hemtsänsi tulee keskellä tietä, vaan tulukkoon vaan. Tämä tie on semmoinen, että tässä on niinkö periaatteessa niinkö kolmet uraat menee tässä tiessä, niin sen en tietääkö tuommoinen joku kotipalveluauto, kun tulee vastaan, niin se ei muuta kuin se vaan pää on vinossa niin kuin Harri Hirvesniemellä ja kaksin käsin ratista pidetään kiinni, että hän ei aja tästä urista mihinkään. Niin kuin moni muukin kyllä, ei se puolue. Vissiin nyt on käynyt joku vähän tuota laitoja aukaisemassa. Eilen tämä oli niin pitkälle, oli tuo toinen puoli ainakin on pukahtu auki. Onko se höylä vissiin puskenut tuo, mikä oli tuolle aikaisemmin. Tuli vastaan minun. Tai tuolla eri tiellä tuli vastaan. Se on vissiin. Minkälainen jälkihinä menne. Kyllä siinä reikälevyn jäljet untus. Tai josta se vissi on pukannut. Se eilettäni tämä oli niin kappea, tai kai se kappea ollut, mutta kun tuo laita oli vähän ummeessa, niin henkilöauto sitten ajoi niin saatanaan keskitietä. Sehän piti itsellä kahlata tuolla oman puolen penkassa koko matka, tuolla vihulukella. Vaikka leveä tie on, mutta ei se tarvitse, kun tuo laita on pyöreä tuolta ja siellä on sitten 3-40 senttiä on koskematonta lunta tuolla laijassa, niin ei ne henkilöautot sinne mene. Nehän puuttaa varmasti keskitietä tulee. Ei kyllä nää, ei yhtään mitään. No ei tässä tarvitse kuin pari kuukautta odotella, niin jospa se sitten paistaisi jo tuolta aurinkolipan takkaa tuo aurinko. Ei tarvi niskat vääränä kaula pitkällä, niin yrittää pysyä tuon aurinkoliman takana piilossa. On makia on keli. Lunta kun olisi metri enempi, niin olisi mukava lähteä kelekalla lasettamaan. Pitäisikö tuo käydä melkein pikkumutka ajaamassa? Ojanlaitoja myöten kolluutta. Mehtään sitä ei ole mitään asiaa, mutta se on valtatie Pajalantien laijassa, jos kävisi tuota. Vähän kopa-asemassa. 2 astetta on pakkasta nyt. 1 aste. Olisi kyllä mieletön keli. On se tuossa kameran ruuussa, kun nyt
nyt kun näkee tutun kuvan, niin tuo joteni on, on paljon selvempi ja kirkkaampi tuo kuva. Vaikka se on 10-80 ja 30 freimiä sekunnissa. Kyllä siinä on erinäköinen kuvanlaatu on tuossa ruuvullakin. Toivottavasti on. Toivottavasti on tuota television ruuvulla. Sälsijärvi. Tuosta ajettiin jo aikaisemmin, mikä lähti tuonne vasempaan tuon tieni kevään viime keväänä kelirikon alta. Niin puita, koivuja ajettiin sieltä. Kammelkorni tuosta pääsee läpi tuonne. Sinne, mikä on se kiertotie, jos tuota... Tää silloin, kun ajettiin tää painorajoitettu silta. Tää kyllä tuo silta remontissa silloin tuolla. Isä ohjatti sen liikennettu kiertotielle, niin tuosta menneen läpi siihen PK4 tielle. Tai PK4 tiehän se nyt on tuo E4-onenkin tuolla. Elikkä 74 tonnin. Niin pehmeästi niin jaalle. Vattensyt Omroad. Tuota joka paikka täällä. Kaista on. Niin tämmöstä mäntykangasta tämä alkaa tässä tietenkin olla. Hiekkaharjuoni. Varmasti onni pohjavesialue. Siinä on soraottopaikka melko iso tuossa vasemmalla puolella. Tuota taimikon tuo... harvennuksen läpi näkyy. Jotku pojat on sillä kaivattaa tuolla kelekalla näkyy tuolla kaukana. Montun laijalla. Pääsee yhtäkkiä. Tässä on nämä suokohat niin semmosia kyllä. Kesällä niin ei tiedä mihin suuntaan se lähtee, kun on hyppyä ja sitten urraa on joka suuntaan. Laita on painunut vielä, niin tuntuu, että se välillä jostain loikasta se kääntyy väärinpäin jo auto tuohon tielle. Vääntelehti ja kääntelehti. Onko täällä pilikkiä? Onhan täällä yksi auto on parkissa. Siinä on keväällä tässä. Onko tämä lampi vai järvi? Kummi tämä lampi tämä taittaa olla? Tässä on nämä pitkät parkkipaikat. Niin täynnä henkilövaunuja ne ihmiset pilikillä istuu tuossa. On siinä nyt muutamia autoja näkynyt, vaan ei ne nyt vissiin oikein vielä. Sitten keväällä kun alkaa tuota se... aurinko alkaa lämmittämään, niin nehän ihmiset tuolla istuu ja halstereilla paistavat hampurilaispihvejä ja leipiä ja tekevät hampurilaisia. Sehän on ruotsalaisten tyyli. Lähdetään kelekalla käymään, jos viimeisen päälle ostetaan pelit ja vehkeet. Ja talvessa käydään 2 kertaa, jos on Lammenrannassa. Paistamassa hampurilaisia.
makkarapolitiikkaa sitä ei niinkään on. Tai no tuossa sitä on niinkin syövät makkaraa, kun ne Suomen puolelta hakkee noita. Noita. Niinkö nuotiomakkaraa, Ruotsin puolellahan ei oo. No on siitä jonkunlaisia. Jonkunlaisia niitä jaaholötkyjä vai ei, hyi helvetti, ne on ihan hirveän makuus. Sillä tuolla etelässä, kun asuu, silloin ensimmäisenä vuonna 2014, niin perkele sitä muuten itse asiassa kohta tulee 10 vuotta täyttä, kun on Ruotsissa ollut. Niin, siellä, mikähän se oli se makkaramerkki? Se oli niinku aika lähellä hiilosmakkara. Muut oli semmoisia ihmeitä, hyi helvetti. Se oli jonkun paikkakunnan nimi muistaakseni, se makkaran nimi, ja se oli siellä etelässä valmistettu siitä. Mikä piruha se oli se paikka? Olisiko se N-alla alaka? Olisiko se ollut se sama niminen paikka kuin missä oli se Stora Enson tehaskin? Nymollakorvi se taisi olla. Joo. KVG. Selvitelläänpä itsemme tähän suoraan. Olisiko se semmonen? Ei ainakaan Google löyty. No kun oli mikä oli, niin se oli aika lähellä semmoista hiilosmakkaraa, eli ainut oikea niin nuotiomakkara, miten niitä pihvimakkarata. Makkarat on makkarata ja pihvit on pihvejä. Niitä ei kannata niin sekoittaa. Jotta niitä tähän lihan makkarata, niin hyi helvi, mulla alkaa yökkäyttää, kun purasee ja kun alkaa niitä hökäleitä olla ja retaleita suussa, niin alkaa ellostelemaan niin voimakkaasti. Tää on niinku Matti Näsä sanoi kummelis, että makkaraluokitukset A ja B ja just väärinpäin. A-luokan makkara, niin pahasti, miten se, että pahasti rusahtaa tuonne takahampaaseen ja B-luokan makkara, onko se samettia söis? Niin ja se on niin, ensin makkara on makkara ja pihvi on pihvi, se on vaan ihan tosiasia. Se on vain näitä viimeisen 10 vuoden vouhotuksia vain. Täys liha makkara hässäkä. Oli rauhallinen perässä ajaja, ei yrittänytkään olla suorilla vängätä et voi kauhean. Olisiko tuota tarvinnut tytärin? Kusipojan täyttä apua, kun näkyy kaatama nestettä tuohon Audi. Kaaliksin teollisuusalueella sitä ollaan taas niin kuin silloin yhdellä aikaisemmallakin videolla. Mutta haitanneeko tuo? Ihan vaan testin vuoksi niin kuvailen tässä ja höpöttelen. Oliko tuosta kamerasta oikeasti mihinkään? Pystyy vertaamaan. Minä olen pitänyt niin tuo kuvasuhteen, eli kuvalaajuuden niin samalla, eli se on sillä, mikä se on, lähes standardi. Eikö se vaidi se taitaa?
sitten tietenkin tuo kuvan laatu on 1080. 30 freimiä sekunnissa on tuo nopeus. Niin. Laitetaan eetteriin tämmönen höpö Jonni Joutava höpöttelyvideo. Viiksi tämä kylmävarasto tässä terminaalivarikko, mikä tuo. No minne se joutui se piirturitievo tänäkkeen? Vittu se tänne pitää pinolla täyttää se taako. No. Tuo saatanan pyöräkone sattui vielä tuohon eteen. Jospa ne menis tuonne oikealle varikolle, tankille. Se olis kyllä polttoaine vaikka olla vähissä, niin menet käymään tuossa sirklekolla tankille. On siinä mahtaa skuksin mittarikin tuossa. Ei kun työntää hymyssä suin vaan suoraan. Tällä ei oo trukkipiikkejä eikä mitään, että se ei mene edes näihin. Katsotaan se meikäläinen tuurille, se pahtaa Kasparuriin asti. On aina ohituskaista tuossa heti, kun lähti kääntyy tuonne Haaparantaan päin. Siinä varmaan joku tiettyä maa on vasemmalla kaistalla, ettei pysty ohi ajamaan. Käänny ihan vasemman. Sulla oli siellä joku tie aikaisemmatta jäänyt kuulemaan. Käänny nyt vasemmalle. Ei, kahtomatta puotti oikein. Nollassa on ilma, vaikka näyttää tota valtavan kylmältä. Perkele, purkkahan on ollut suussa koko ajan. Tuosta on tullut nyt riesa, kun Nuuskat on jäänyt tuota taka-alalle. Kahvin jälkeen on pakko jotain laittaa suuhun. Tai minä ihan koko purkkaa, kun minä olen purkkatyynystä, niin puolikkaa haukannut. Saapin jotain edes pyöritellä suussa. No niin, minähän sanoin, sehän lähti eteen. Mä arvasin, että tässä näinkään. Katsotaanko veti tuota. Pikku ravosta tulla pyöräkonnella.
Nordic termomies tota. No, minne nämä menee? Saatana kun ne laittaa niin myöhään noita vilikkuja päin. Nordic termomies siinä sekaantui ristiriittaan siinä tunteisiin, että mitä tässä nyt tapahtui. Oli ihan sen näköinen ilme. Kato, se karkasi se pyöräkone nyt pahimmolle tuonne, se kerkeä se ohituskaista loppua. Niin. Sitten kun tämä kun se ei kiihdy. On semmonen helvetin jurnuttaja. Mä kääntyykö se tuonne oikein? Eikö tuolla se näkyy menee? Pitäis kyllä kaiken järjen mukaan niin kereetä tuosta eilen, ei tarvi. Tää kaista kun alkaa loppumaan, niin kyynärpäätaktiikalla mennä vain tuohon. Tai joka aista vaihtaa varalla, että se ei tota, joku henkilö auto kiillassi. Justiinsa riitti tämä. Ei jos tarvinnut yksi henkilöauto odotella tuolla, niin varmaan olisi joutunut jyräämään tuon perässä tuon tehtaalle asti. Jos ei tästä olisi käännyt tuonne oikealle tuo kone. Sinne se jää se musta auto tuonne pyöräkonneen päin. Siinä se nähdään, kun ihmisillä ei niinkään minkäänlaista käsitystä tai niinkään semmoista tajua ole, että miten kerkeä ohi ajia. Se ajoi minusta se henkilöauto ohi, puikkasi sinne pyöräkonneen perään ja minä vaihdon kaistaa ja lähdin ajamaan ohi pyöräkonneesta ja kerkesin ihan hyvin. Niin se olisi kerennyt sen henkilöautoihin vielä ajaa sitä pyöräkonneesta ohi, kun olisi antanut vaan laulaa yhtä kyytiä, vaan kun ei. Kun se näkyy, se horisontissa alkaa näkymään se, että kaista loppuu 400 metrin päästä, niin ne silloin ihmiset heti vettää tähän takaisin oikealle kaistalle, vaikka siellä on 400 metriä on vielä mahdollista ohittaa. Mä näkään, että joskus lähden rekallahin, olisi joku 70-75 ajaja on tavoittaa sitä, niin monesti niin rajoitinta vasten kun puottaa, niin kerkeä vielä ihan hyvin ohi, kun 400 metrin kohdalla lähtee. Ei mitään heikkoa. Joo, se mittaa mulla painella täältä. Tuo helvetti, kun se alkaa huutamaan heti. Heti huutamaan, kun aukaisee tuon tabletin ruuun. Palle ante pois. Se vaan voi se 41 olla tuo kärry, se on samalla 42,6 ollut. Elikkä siihen olisi tänne kourallinen vähän reilu, kun olisi laittanut, niin olisi ollut silloin niin vanhojen tietojen mukaan, niin taas vain.
voi kaako tärrytty. Ja on vanha vaaka käytössä, kun tuonne reunaan ai. Ja siellä on ryyhkä. Oo, se sonkki on kuin pienessä pitäjässä. No. No joo, minä lähden puhistelemaan lumia tuolta. Katolla ja kyleillään tuossa. No joo, eipä se hirveesti tuota persevaaka valehellu, kun sehän oli 7,3 ja 600 oli persetuntumalta. Eikö se ole aika liki? Ja kärryhän piti paikka, niin kuin sanotaan, 41, niin se oli 40 ja 960 ja 40 kiloa alle, mitä veikkasin. Semmonen. Väli jäniskevennys tähän, minä lähden tehtaalle. Kiitos, hei.